Morjesta. Se olisi taas lähdöaika. Oskari Saari on nimi. Ja salibändi on ollut sellainen salainen pahe yli 30 vuotta ja nykyään tuossa Turun Palloseuran miesten F-liigajoukkueen valmennustiimissä. Ja itse kun asun Espoossa ja joukkue sijaitsee Turussa, niin tässä tulee tietysti auton ratissa istuttua aika paljon ja aika pitkään menee noissa päivissä treenien ja pelien jälkeen, niin sitä ei kovin mielellään lähde sitten tätä väliä aina suhaamaan. Ja itselle tärkeä asia, että pääsee sen jälkeen, kun on siitä hälinästä. Se on aika hektistä ja sellaista intensiivistä puuhaa, niin tavallaan sen jälkeen päästä omaan rauhaan semmoiseen paikkaan, missä on pikkasen tilaa eikä seinät kaadu päälle. Niin Easy Homesin kanssa kyllä on ilo tehdä siinä mielessä yhteistyötä, että se on itselle iso ja tärkeä juttu, että pääsee sitten nimenomaan siihen omaan tilaan ja omaan rauhaan niin fyysisesti kuin sitten myöskin ehkä ennen kaikkea henkisesti. Noniin. Ai että, aurinkoinen ja ihana Turku niin kuin aina. Parasta on, että ei tarvitse paljon respassa odotella. Koputtaa oveen, niin se aukeaa. Tänne on kyllä nasta tulla, kun täällä on kaikki valmiina. Kahvit löytyy kaapista ja tykkään älyttömästi siitä, että tässä on pikkasen enemmän tilaa ympärillä kuin sit siinä normaalissa hotellihuoneessa. Et sen verran on itse reissannut tuossa vuosien varrella, että hotellit alkaa olla aika lailla nähty. Nätti päivä, parveke ryystö ennen kuin ruvetaan töihin. Noniin, se on viimeiset läksyt tehty ja ei muuta kuin lähdetään hallille katsoa, miten meidän tänään käy. Sitten ollaan hallilla ja nyt alkaa ne pitkät tunnit ja nyt on sitten aika lähteä katsoa, mihin pystytään tänään, mutta eiköhän me mennä katsoa. Sukkelit, mennään he! Sama musta, virtaa! Loistava pätkä he! Ei. Ollaan hereillä, ollaan hyvin. Kasava, jaksa ukot, tekee hommi vaan! Yes! Aika pitkä päivä taas takana. Hektistä hommaa, mutta nautin kyllä kaikesta huolimatta joka hetkestä. Tää on hieno homma, mutta nyt on kyllä sellainen tilanne, että sen verran soi päässä. Et varmaan muutama sivu kirjaa ja nukkumaan ja laitetaan kameroistakin rekkivalosammuksia, ei muuta kuin hyvää yötä.